kyllä. No niin, tosiaan kiitoksia, että tässä on saanut olla mukana ja kuuntelemassa mielenkiintoista politiikkaa, sanotaanko näin. Ja mä haluaisin vielä lyhyesti palata vielä tuohon EU-tilanteeseen. Satakunnan kanssa on kirjoittanut maanantaina on myöskin kolumni siellä. Ja mä ottaisin tämmöisen sanan kuin solidaarisuus. Jokainen tietää, mitä tarkoittaa solidaarinen, eli tarkoittaa yhteisvastuuta, eli autetaan kaveria, ja silloin kun on kysymys rahasta, ollaan solidaarisia, niin jos ei oma pussi kestä, niin silloin kaveri maksaa ne velat. Ja nythän tässä tänä kesänä nimenomaan nämä valtiojohtajat ja päättäjät ovat käyttäneet tätä ilmaisua hyvin laveasti. Eli EU on solidaarisuusyhteisö. No, meillä pääministeri kävi siellä Brysselissä ne ansiokkaat neuvottelut ja hän tuli sieltä voittajana kotiin ja muun muassa näissä takuasioissa hän kertoi, että hän sai neuvoteltua sinne takalaunan, eli tarkoittaa sitä, että vain maksimissaan yksi valtio joutuu tuplat maksaa, mitä siellä nyt se 700 miljardia, mikä siellä nyt menee, ja lahjarahaa siitä on se suurin osa. Mutta eihän se millään lailla voi pitää paikkaansa. Tämmöinen lupaus voidaan antaa, mutta näinhän se menee, kun ollaan solidaarisia, niin jos käy pahimmassa tapauksessa niin, että Suomi on viimeinen maa Euroopassa, jolla on rahaa, niin se maksaa laskun ja villut. Eli sinä siellä ja minä täällä ja kaikki yhdessä. Että sillä tavalla niin kyllä mielestäni tässä vähän kansaa siinä kohtaa hiukan hämmennettiin. Se, mikä liittyy tähän edelleenkin, kun nyt meillä on valitettavasti tätä korona-aikaa, ja toivottavasti tämä niin sanottu toinen aalto jää lyhytaikaiseksi, niin me tiedämme, että siinä tukipaketissa niin on 70% näille maille, he saavat sitä lahjarahaa, niin on ennen koronan aikaista. Eli vuosilla 2015-2019 valtioiden taloudellinen tilanne ja työllisyysluvut ovat ne, jotka merkitsevät. Eli tässäkin niin meitä on harhaa johdettu, puhutaan, että nyt autetaan ystävää, ollaan solidaarisia, mutta todellisuudessa ne luvut lasketaan sieltä vuosilta 2015-2019. Eli tarkoittaa sitä, että nämä maat, minkä nyt rahaa kaadetaan, niin ne ovat olleet pulassa jo hyvin paljon ennen tätä korona-aikaa. Ja vaikka nyt sitä Italiaa, mitä paljon puhutaan, niin kun se Italia ostaa meiltä tuotteita miljardilla, ja me nyt lahjoitamme sinne, annamme siis lahjaa Italialla se miljardin, niin käykö nyt niin, että Italia ostaa meiltä nyt 100% enemmän kuin tähän asti? En tiedä, uskooko kukaan tällaista tarinaa, mutta että näin meille syötetään. Kuuntelin mielenkiintoisen keskustelun tuossa joku aika sitten, kun sosiaalidemokraattien Kimmo Kiljunen oli Lulu Ranteen kanssa radiossa. Kimmo Kiljunen jotenkin siteeraan häntä suurin piirtein näillä sanoilla sanoi, että kyllä siellä Etelä-Euroopassa Italia ja Kreikka ja Espanja, että ne on kauhean pettyneitä, että kun te suomalaiset siellä yritätte jarruttaa, että heille pitäisi antaa enemmän lahjarahaa, koska he ovat sivistysvaltioita ja me ratsastamme nyt heidän vanhalla historiallansa, että me olemme päässeet mukaan heidän ansiosta EU:hun, että me voimme antaa heille lahjarahoja. Aivan käsittämätön tämäkin tilanne, mutta näin te voitte käydä kuuntelemassa, se on siellä vielä kuultavissa tuolla noissa sosiaalisessa mediassa. Vielä tähän lyhyesti haluaisin tähän kiteyttää, niin nyt on tämä budjetti, eli minun budjettini on nyt tällä kertaa tämän näköinen, eli puhun budjetista. Ja nyt tämä budjettivalta, eli sinun ja minun rahapussi, se on nyt siirtymässä EU:lle. Eli siellä bulgarialaiset, puolalaiset, kreikkalaiset, espanjalaiset päättää nyt sinun rahoistasi. Niin kuin Laurakin kertoi juuri, että liittovaltio on nyt hyvin lähellä tässä, saattaa jopa pahimmillaan syntyäkin vielä ja monet tukee sitä ajatusta. Ja nyt jos mennään vielä näihin lahjarahoihin, niin kuten me tiedämme, niin meiltä menee se runsas 6,5 miljardia lahjaa pelkästään ja me saamme takaisin sieltä sen, eli kun minä annan sinulle 20, niin me saamme takaisin sieltä vajaan 10. Tämä on se tilanne. Ja näillä nyt mennään ja nyt kun se suhteutetaan, Juha Sipilä, joka oli edellisen hallituksen pääministeri, niin hänellähän oli se koko ehkä hallituksen se tärkein agenda, oli tämä sote-uudistus, joka sitten kaatui onneksi. Niin siellä hän sanoi, että kuinka tällä sote-uudistuksella nyt Suomi pannaan uudelleen jaloille,
tehdään 3 miljardin säästöt sillä. Ja nyt me olemme antamassa sinne Etelä-Eurooppaan ja näihin muihin maihin 3,5 miljardia häviämässä. Eli nyt puhutaan todella valtavista ja suurista luvuista. Ja sen takia tosiaan nyt täytyy vielä tehdä kaikkemme, että tämä pystyttäisiin estämään, koska meillä on vielä mahdollisesti siinä eduskunnassa, toivottavasti se tuodaan sinne. Täällä on meillä lakiasiantuntijoita, Leenakin varmaan saattaa puhua siitä, miten tämä meni läpi, että pääministeri vähän käytti kyllä laveasti nyt valtaa ja tulkitsi näitä pykäliä ja artikloita, mistä Laurakin teille hetki sitten puhui. Mutta toivotaan sitä, jos siellä EU-parlamentissa vielä hyväksytty tätä pakettia. Ja sama koskee myöskin, että jos me saadaan se omaan eduskuntaamme, niin sitten äänestetään. Nyt on vain kysymys siitä, että riittääkö siihen kaatamiseen 1/3 vai tarvitaanko enemmän. Sitä tietoa en tiedä ja sitä tässä on asiantuntijatkin miettineet. Ja sitten laittakaa käsi kaikki pystyyn, jotka olet saaneet vappusataseen. Meillä Kankaan päässä ei ole ketään, joka on saanut vappusataseen. Että kyllähän sitä voidaan luvata. Niin, että kyllä voidaan tietysti luvata. Tietysti tätä eläkeputkiasiaa on monet saattaneet miettiä. Ja se on vähän sellainen juttu, mitä tässä nyt on viime päivinä ollut kovasti agendalla. Mutta se ei ole yksiselitteinen. Tämä luku on ehkä joku 10 000, mitä puhutaan, ja me jokainen tiedetään, että ne on raskaan työn tekijöitä, jotka menevät eläkeputkeen vähän varhaisemmin, mitä se eläkeikä edellyttää. Ja siellä saattaa olla jo kulumaa ja nivelissä ja muuta, että siinäkin mielessä tähän täytyy suhtautua hyvin varovaisesti. Täällä varmaan on maatalousyrittäjiä talo puolillansa. Täällä hetki sitten Kike valaisi sitä hyvin tätä maataloustilannetta, että kun me olemme nettomaksajia, sielläkin pääministeri tuli sieltä Brysselistä ja kertoi, että me voitimme, emme me mitään voittaneet. Meidän vain maataloustuet eivät pienentyneet, mutta mikä tuli siihen sanktiona siihen ympärille? Tuli tämä ilmasto hässäkkä tai kouhutus, mitä nyt sanotaankin, kuka mitenkin se haluaa ymmärtää. Eli nyt maatalousyrittäjältä vaaditaan 30% pitää huomioida, kun saa avustuksia, niin otetaan tämä ilmastonmuutos nyt siihen huomioon. Eli tarkoittaa käytännössä sitä, että meidän maanviljelijöiden tilannetta edelleen ahdistetaan, he joutuvat investoimaan tällaisiin, mitkä sitten mahdollisesti tätä ilmastoa puhdistaa. Suomi muuten on maailman puhtain maa ilmaston suhteen. Ja senkin takia, kun tämä maatalousasia on tärkeä asia, me tuotamme maailman puhtainta ruokaa. Ja nyt kun me annamme nettomaksajana, tarkoittaa sitä, että me maksamme sinne EUlle enemmän kuin saamme itse takaisin. Me tuemme näitä Puolaa ja Bulgaaria ja muita maita, että he maataloustuotteillansa kilpailevat meidän tuotteitamme vastaan, kun me ensin tuemme heille, että he pystyvät sen tuottaa halvemmalla. Ne on halvemman elintason maita ensinnäkin, siellä on paremmat viljelysmaat. Että kyllä meidän maataloutta on kyllä haettu kaiken aikaa, että en tiedä kuka on puolesta puhuja ollut, mutta sen tiedän, että me perussuomalaiset tuemme tekemään kaikkemme, että me pysyisimme omavaraisina. Tiedän, että täällä on Pomarkussa ollut paljon yrittäjiä ja tänäänkin paikalla, ja minunkin on useampi ottanut yhteyden näiden yritystukien takia tässä kesän ja kevään aikana. Ja itse kun olen siellä valtiovarainvaliokunnassa, niin nämä asiat siellä kulkee ihan joka kokouksessa lähestulkoon käsitellään näitä asioita. Niin, ministeri Lintilä arvostin vielä syksyllä kovasti, mutta sitten kun hän teki tämän Business Finlandin kanssa tämän, eli näitä hankkeita pitää ruveta luomaan, kun yrittäjien kassa on tyhjänä, ei ole yhtään liikevaihtoa, niin kuka siinä kohtaa rupeaa luomaan jotain hanketta tulevaisuuteen? Hän sitten myöhemmin myönsi sen, että se oli virhe. No se yleisrahoitus, mitä me tarvittiin, me perussuomalaiset ajoimme maaliskuussa ja siellä valtiovarainvaliokunnassa. Me tarvitsemme rahaa nyt kassaan eikä mihinkään hankkeisiin. No, ministeri ei ottanut sitä kuuleviin korviin. Me saatiin se yleisrahoitus vasta heinäkuussa. Monelle se oli liian myöhään. Nyt on luettu tilastoista, että kuinka nyt tämä ei nyt niin kauhean pahasti meitä koskettanutkaan. Mutta minä tiedän, olen yhteyksissä tuossa yrittäjien kanssa ja tietysti itsekin vähän on pientä yritystoimintaa, niin monet yrittäjät ovat niin rehellisiä, että ne ovat syöneet omat perämetsänsä ja varastonsa, siellä ei ole yhtään puskuria. Ja jos nyt tulee vaikea vaihe, niin kyllä vain valitettavasti tuntuu nyt pahalta, että mitenkä käy meidän yrittäjille. Samanaikaisesti kun me tiedämme, että meidän tuloverot, jos meitä Suomen kansalaisia, meistä jokaista, meitä verotettaisiin 100%. Kenellekään ei jäisi penniäkään siitä työstä, mitä te teette. 100%. Se on 6 miljardia. Tarkoittaa sitä yhteenlaskettuna. Se ei ole kuin vähän 10% Suomen valtion budjetista.
niin sieltä kautta ei, että jos tässä rupeaa hallitus nyt verottaa meitä lisää. Eli se, millä tämä maa pelastetaan, on nimenomaan yrittäjillä, työpaikoilla. Meidän pitää saada, Ruotsissa on työllisyysprosentti 80, ja meillä onko 72 vai mitä on tällä hetkellä, missä se sitten liikkuu. Siinä on paljon tehtävää, ja nyt yrittäjiä pitää tukea. Pääministeri, valtiovarainministeri Vanhanen juuri kertoi, että ensi vuonna otetaan 7 miljardia lisää velkaa, eli enemmän kuin se, mitä tuloverolla meitä kaikilta verotetaan vuodessa. Ja yritystukia ei ole enää saatavilla. Ja nyt, eli nämä, mitä keväällä nyt luvattiin, niin tässä on, täytyy sanoa, että on todellinen huoli on tässä päällä jokaisella meille. Ja nyt tästä lahjarahasta vielä tähän loppuun, että se varmaan on siellä vähän alta 1500 euroa, kun me jokainen laitamme sinne Italiaan, Italia, joka on neljänneksi suurimmat kultavarannot, ja siellä on 190 miljardia on pelkästään pimeät markkinat, eli he eivät saa edes kuriin omassa maassansa nyt pimeitä markkinoita. Siellä on mafiat ynnä muut kaikki nämä. Ja me laitamme sen vajaa 1500 euroa jokainen sinne niihin maihin, mikä se menee, ja saamme ehkä sen sitten sen 600 euroa sieltä takaisin. Että näillä me nyt tässä mennään, että ei tämä hyvältä näytä, mutta kyllä me perussuomalaiset ainakin olemme yhtenä rintamana ja teemme kaikkemme Suomen valtion eteen, ja tiedämme, että meidän äitimme ja esi-isämme ovat tehneet valtavan työn tämän maan pelastamiseksi ja lunastamiseksi, niin ei tätä kyllä ilmatteeksi kyllä tuonne nyt luovuteta ja sitä valtaa sinne Bulgariaan tai Italiaan tai näihin 26 muuhun EU-maahan, että olemme sieltä niiden joukossa.